Moikka, mä oon Rami Salomaa ja mä oon vihdoin päässyt oikeaan studioon. Kyllä, mun aikaisemmat videot mä tein ulkona, sit me oltiin autossa, nyt on ihan käsittämättömät puitteet. Kuitenkin asiaan. Mä otan yrityksiä nettimarkkinoinnissa ja me ollaan tehty tosi kauan tätä hommaa jo ja nyt mä haluan tulla kertoa sulle, mistä on kyse. Ja tosiaankin, me tehtiin uuden vuoden 2014 kunniaksi meidän asiakkaille sellainen konsultaatio kautta minikoulutustarjous. Me tarvittiin sellaista tunnin palvelua, puhelinkonsultaatiota, missä me selvitettiin ja kartoitettiin asiakkaan sen hetkinen markkinoinnin tila. Oli aivan mahtava jutella näiden yritysten kanssa. Me opittiin tosi paljon, asiakkaat sai meiltä tosi paljon. Tämä oli ihan niin kuin mahtava juttu. Ja tätä kautta me hahmotettiin, että siellä on samoja ongelmia. Eli tässä on mitään niin kuin ihmeellistä. Vaikka siellä on ihmeellisiä kanavia, voi kuulla, että niitä tulee tuhansia koko ajan lisää, missä sitä kuuluu olla ja tällaisia. Mutta ne on kaikki ihan samoja. Yrityksissä on samat ongelmat. Se markkinoinnin perusjuttu ei muutu mihinkään. Voi olla silleen, että keltaiset sivut on muuttunut Googleen, sanomalehti on muuttunut Facebookiin, mutta se on aika se perusjuttu on siellä aivan sama. Me opittiin tosi paljon ja tätä kautta me tullaan nyt kertomaan teille enemmän näistä jutuista. Me törmättiin noissa asioissa aika monessakin tilanteessa aika niin kuin samoihin juttuihin. Oli kotisivut, Google ja Facebook. Nämä ne isointa, me ihmiset kiinnostuu näistä asioista ja ne on ne päällimmäiset, mihin mä haluan tässäkin asiassa keskittyä. Eli laitetaan ne isoimmat, tärkeimmät, kustannustehokkaammat jutut kondikseen ja sitten keskitytään muihin. Mitä kotisivusta tuli esille oli se, että pitääkö nyt olla responsiiviset, näkyy kännykässä, muissa mobiililaitteissa. Sitten sisältö, millaista se pitää olla, tuodaanko ihmiset sieltä esille, mitä muuta kotisivulla pitää oikeasti nykypäivänä olla. Sitten Google on toinen juttu. Kun sinne menee niin paljon rahaa, oli se kysymys, mitä kysyttiin. Onko se oikeasti, että tuntuu, että useat asiat oli valmiit niin kuin luovuttamaan jopa sen asian suhteen. Ne oli lopettamassa kokonaan, kun se maksaa liikaa. Mutta sitä kannattaa lopettaa, sitä kannattaa vähän varjoida, kokeilla erilaisia juttuja. Sitten kolmas oli suuri ja mahtava Facebook taas. Eli kannattaako mun yrityksen, onko se sosiaalinen, menenkö mä ollenkaan sosiaalisen mediaan, mitä mä siellä teen, millaiset sivut mun siellä kannattaa olla, mitä mä siellä julkaisen, mikä se sisältöjuttu on siellä. Eli nämä on ne 3 tärkeintä meidän markkinoinnin ketjussa tällä hetkellä, mihin paneudutaan. Eli tossa, missä mä avasin näitä 3 suurempaa, eli mä näen markkinoinnin ketjuna, missä ketjussa on kaikki mukaan. Se on kotisivut, siinä on vaikka Google ja Facebook. Eli ne toimii synkassa. Ne toimii ketjuna, mikä ei katkea koskaan, jos sen tekee oikein. Mutta useasti meillä on tullut vastaan sille, että joku näistä menee pepulle. Eli Googlessa tehdään jotain väärin, sen mainoksissa on jotain häikkää, Facebookissa on luotu hieno kilpailu, saatu vaikka tykkääjiä, mutta sen jälkeen ei tehdä mitään. Kotisivulla sitten taas on semmoinen ongelma, että siellä joku juttu sisällöllisesti ei vaan ole tarpeeksi hyvä, se ei ole 2014 tasolla. Eli jos meillä on hienot kotisivut, mutta ei kävijöitä, sitä voi verrata siihen, että meillä on muotivaateliike keskellä metsää, ei kukaan löydä sinne. Silloin me tarvitaan kustannustehokkaita markkinointikanavia, teitä, millä me saadaan ihmiset tulemaan mun kotisivuille. Näitä on tällä hetkellä Facebook ja Google. Sen lisäksi meillä on paljon tukevia markkinointikanavia, kuten sähköpostimarkkinointi, muut sosiaalisen median kanavat. On näitä muitakin, mutta nämä on ne suurimmat, mihin kannattaa tällä hetkellä keskittyä. Ootko koskaan miettinyt, että tämä markkinointiketju olisi sulla myös ehjä ja katkeamaton? Ja sun kotisivut olisi kondiksessa, Google toimisi kuin häkä ja Facebook-markkinointikin sulavasti toisi sulle liikennettä ja vielä kohdistettua liikennettä sun nettisivuille. Nyt meillä on sulle huikea tarjous. Tämä ei ole oikeastaan tarjous. Tämä on me ollaan niin innoissamme tästä kaikesta, että me halutaan oikeasti soittaa sulle ilmaiseksi ja kartoittaa sun tilanne tällä hetkellä. Eli katsoo ne kotisivut, mikä siellä voisi olla ongelmakohta, tai mitkä ne on ne kanavat, missä sun kannattaa olla. Mitä Facebookista sun kannattaisi tehdä ja just sun yrityksen tehdä. Miten Googlessa, millä hakusanoilla vaikka sun pitäisi löytyä. Nämä kaikki asiat me käytetään sitä markkinoinnin ketjua hyväksi. Me käydään täysin ilmaiseksi läpi. Eli jätä meille yhteystiedot, niin me soitetaan sulle joko minä tai Sami henkilökohtaisesti täysin ilmaiseksi ja katoaa sun tilanne. Kiitos ja moi! Useasti mä vertaan kotisivuja siihen, että mikäli se toimii,
niin se on ihan mahtava ohjata sitä liikennettä sinne. Mitä? Mitä?